hirveä. Juomatestissä olisi värska vishy. Tämä on virolaista. Oi, sehän kuplii kivasti. Tuoksua ei ole minkäänmoinen, mutta kokeillaan sitten maistaa. Oi, oi, oi. Tekipäs höpö. No, ei tässä kyllä niin makuakaan ole. Mutta reilusti on hiirihappoa. Siitä kyllä pitää antaa plussaa. Joo. Vaikka makuahan tuosta ei mitään löydy, niin hiirihapon vuoksi niin annetaan tuolle arvosanaksi ei 2/5. Noi, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.